Tässä on nuotiopaikkoja. En tiedä vielä. Tässä on Poronsarvi. On siinä mahtava kelokaati. Mitataan sitten vähän tuosta. Ei alakuunkaan ylety ympäri. Minä otan johdon nyt, kun tuo polku vie vähän epämääräiseen suuntaan, tämmönen haalea polku. Kuljemme omia polkuja nyt. Jatkuu. Joo. Joo. Vaihdamme joen toiselle puolelle, kun tuossa on niin hankala jyrkkä toi maasto, niin täältä pääsi helpommin. Muodokkavaaran Rautiotuvan varausmaisin ase. Kato. Meidän niin se oli 35. Meidän voi on vähän nyt täyspaketti voita tässä. Yhtä ei otettu tästä, mutta tää on aivan sulaa. Tää on hyvä, että tämä valuu tästä. Kato, se valuu tuolta jo. Tuolta se valuu tuolta. Ja se ei pystynyt syömään tuota. Mä juon vielä tosta. Vettä. Joo. Laitapa siihen vettä. Kiitos. Pistä se siihen. Pistä se siihen. Kauhea komento täällä. No. Hirveä komento.
Käytiin äsken uimassa tuossa taukopaikalla. Se on semmoinen syvänne. Se oli mua vyötärö. Niin, no, kastautui sitten vyötärö. tuli accidentti, meni tee kaatu käsiin. Joo. Kuuma tee. Se oli kyllä kuuma. Siinä on kyllä Kippo heilaa. virkistävää käydä kastautumassa. Olisi kyllä jääkylmää vettä, mutta näin kun on lämmin keli. Ei se nyt valtavan kylmää olla. Oli se vaan, mutta No mutta jos ne vertaat on siitä on siis kylmempääkin. On. Sitten ihan niitä. Se oli virkistävää. virkistävää. Tämmöisellä helteellä. Ei se ollut ihan jääkylmää. Tämä harmittaa tuo voitapaus kyllä. Ihan täys paketti voita, niin se on ihan pehmosta ja 2 päivää ollut helteessä, niin sehän menee pilalle. Jos se tosta vaikka jähmettyisikin. Tarkistin tätä suuntaa vähän, niin jos tästä oltaisiin menty, no tässä on sitä samaa muuten. Tämmöistä jännää samaa. Tarkistin suuntaa tossa, niin me ollaan väärällä. Me ollaan tällä vasemmanpuolemmaisella latvalla. Meidän pitää, Sokosti on tuolla, niin meidän pitää mennä tonne. Tuo toinen latva menee. No, tämä menee tuonne Sokostin, tuolta tulee tuolta Sokostin. Niin tuolla hänen näkyy tuolla rinteellä noita, tulee sieltä. Niin, mutta meidän riitelmäpää, että me mennään tonne. Kiivetään tuonne ylös. Niin. Me kiivetään tonne ylös. Niin, tonne. Sieltä Apujokkojen vaaralla. Se toinen lähde menee tonne siitä lähtee se Muorenvaarakan haarat yksi menee tonne ja täällä menee monta haaraa. Tässä kannattaa olla tarkkana näissä. Menee oikeaan paikkaan. Tosiaan on hyvä, kun näkee tuon Sokosti maston tuolla, niin siitä sitä voi päätellä jo aika lailla, että minne menee, minne suuntaan mennään. Tää on komeata paikkaa tässä. Hienosti auringonvalon siitä löytyy pilviä. Niin, hienon näköisesti. Näin. Auringonvalon pilviä läpi. Tämmöisiä alas. Siellä on vähän tämmöistä 3, 4, sateenolosta. 4, 5. Minne mahtaa mennä toi pilvi, mutta hyvä tapauksessa nyt me mennään tonne korkeuskäyrän mukaan 200 metriä tonne päästään se lähteelle, täytetään vesipullo ja sitten lähdetään ylöspäin tonne. Tuosta otetaan pulloa vähän vettä puoleen väliin. Jatketaan matkaa tuosta tuntureiden yli tonne Apujokkojen vaaralle ja Pälkkimäen laavulle. Kavutaan tunturiin hellekelillä. Tai sen tuntee. Se hiki tippuu. Tässä on tämä Muorenvaarakan joen yksi alkulähde. Loppuu tonne reilu 100 metriä. Tuossa yksi alkulähde. Näitä on monta haaraa. Tästä saa kiivetä. No on tässä nyt ihan Riittävästi. Ei nyt ihan paahdettu aurinko, kun se ei paista, niin ei ole niin kuumaa kuin... Nää vois juosta ylös. Joo, voisi juostakin, mutta ei ole niin kuuma kuin... Jos nyt aurinko paahtaisi tuolta pilvettömältä taivaalta, niin se olisi kyllä... Sitten se olisi lämmin. Täältä se saa mäkiharjoitusta. Mäkivetoja. Joo.
noustu aika lailla. Vielä on nousu. – 515 metriä nousu korkea. 515. 9,85 ollaan tultu. Ei tässä mua huimaa. Oi kato kun on hienoja. Joo. Jotain rapivalkuokkaa täällä. Joo, siinä. Nyt on vakaa viileä tuuli. Ja ihan meille hyväksi. Vähän viileä. Se on nyt sadekamppeet lyötävä päälle ja Okei. tuuli on kyllä nyt kova. Ei oo hyttysiä kyllä nyt. Isoja kiskoja, mutta ei nyt saada ihan kaatamaata, mutta lähtikornaisia, mutta isoja kiskoja. Joo, siellä on. Ei kestänyt kauaa, kun sade lakkasi ja taas vedetään sadekamppeet pois päältä. Ja on niin älyttömän kuumat. – 600 metriä ollaan nyt korkealla. 10,35 kilometrit tultu. Ei tästä ole ihan hirveitä matkoja enää ottaa ylhäältä Pälkkimäenojan laavulle. On sitä nyt muutama kilometri kumminkin. Tästä onkin mukava se unistaa, kun tuossa tuo terävä on tunturihuippussa Joukhaispää ja Lupukkapää ja tuossa näkyy Pikkulurjärvi tuossa. Niin tästä nyt suoraankin voisi mennä, mutta siinä on tuo kuru tuossa välissä, niin kierretään tätä vasemmalta. Hyvää maastoa kulkea. Mennään vähän tästä korkeuskäyrän mukaan. Niin tuolta on päässyt suorempaa, mutta olisi pitänyt nousta taas toi tunturin päälle tonne. Ja se kivikkoa toi. Tuolla mä kävin viime vuonna tuossa. Toi korkea, tommonen iso kivi. Siinä luin karttaa. Tässä on aika ikävä olla tänne, kun on Joo, se on vähän semmonen. jyrkkä. Tuosta olisi ollut suora suunta tosta, mutta ei vittinyt mennä. Piti vähän kiertää. Joskus kannattaa kiertää. Se on niin jyrkkä tosta sulla. Kyllähän tosta päässyt on. Kyllä on lämpötila tippunut nyt. Nyt ei ole enää helkkeli. Vettä rupesi sataa. Pakko heittää taas sadekamppeet päälle. Tuolla on Luirojärvi. Meillä on suunta tonne. Kato miten korkea tossakin. Tuolta laidasta tultiin tietenkin tästä, mutta ei saisi huipulta mennä. Jotenkin näyttää siltä, että me ollaan aika lähellä Pälkkimäen leiripaikkaa. Mutta kun tästä me tultiin vähän tänne vasemmalle, hiukka liikaa, mutta ei paljon.
Siitä pääsee yli, siinä on niin vähän vettä. Tähän laitetaan teltta. Tässä aikaisemminkin on ollut. Tässä on hyvä paikka. Se on nuotiopaikka. Mä saan teltta. 15,65 matka. Keskimäärä 3,6. Aika liikkuessa 4,24. Aika pidätyssä 3,38. 17,50 joo. Paljon meillä meni matkaa? 7 tuntia, 8 tuntia. Reissu. 3,6 keskivärin liike. 4 tuntia 24 minuuttia käveltiin. Siinä tulee hernekeitot. Tässä yritetään elvyttää tätä voita. Saa nähdä miten siinä käy. Nyt tietysti muuttaa olomuotoa taas kiinteämmäksi. Katso onko se mennyt pilalle vai. Se on nyt voi kyllä se pikkusesta lämpötilasta hätkäinen. Saattaa olla ihan hyvääkin. Tässä meillä onkin hyvä keittiö. Tässä on istuinalustaa ja pöytää ja tällaista. Karpin asennusta siellä. Tää on hyvä laittaa, että aurinko paistaa hirveästi. Nyt se kyllä paistaa tuolta, mutta se kääntyy toi aurinko. Se kääntyy tonne ja aamulla paistaa ja sitten tuolta niin ei lämmitä niin hirveästi tätä telttaa sitten. Saa nuo rinkat tonne paremmin laitettua. Sateen suoja ja muut kamat tarvii. Nythän se on hyvin siinä. Tänne saa rinkat laittua ja kun huomenna aamulla aurinko paistaa, niin se ei paista suoraan telttaa. Siinä on Pälkkimäojan laavu. Täällä on kyllä niin hiljaista, että täällä on yhtään ketään. Puutakin löytyy, missä on kirves. Hetkinen. Pitää olla. Tossa se kirves. Miten se tohon on hakattu? Mistä siihen saa laittaa?
Tuossa on hernekeitto valmista. Voi on tuolla ollut vedessä, niin se on ihan hyvä. Nyt se on ihan hyvä. Ei se ole miksikään mennyt. Tai mitä? Ykkösvaeltajalla on kovaa juustoa mukana. Sillä menee, Nyt saa sitä hernekeittoa pikkuhiljaa. Niin. Sillä menee hyvin. Hernekeitto pitää ottaa vielä hetken aikaa. Ihan oikeesti, kun sä äsken sanoit justiinsa. On se valmista. Kuvaushommissa menee aikaa ja se pitää hoitaa kuvaushommat ensin ja sitten vasta hernekeitto. Laitetaan tuo voi tonne salaiseen piiloon, niin pysyy vähän tuoreempana. Se oli ihan hyvä. Ei ole mitään ongelmaa tuossa voin kanssa. Ihan tuoreen makusta. Voi vai mitä? Ei mitään ongelmaa. Se on sunnuntai-aamu, että Pälkkimäen telttaleirissä. Voi-raporttia. Voi on nyt todella niin kuin jääkaapissa olisi ollut. Pikkus oli vuotanut vettä tuonne pussiin. Mutta ei se nyt paljon ollut sitäkään. Juusto säilyy. Kova juusto säilyy. Ykkösvaeltajalla juustoa mukana vielä vähän ton verran. Kello on 10.07. Leiripaikka on nyt tyhjä. Viimeinen pyörähdys ja tarkistus, että ei jäänyt mitään telttakiiloja. Telttakiilat on kyllä semmosia, että saattaa unohtua joskus. Ei näytä mitään tässä oleva. Tämä telttapaikka nyt ei ihan viimeisen päälle ollut hyvä, mutta mulla kun on tuo paksu pati, niin se ei paljon haittaa muhkurat, mutta ykkösvaeltajalla oli tässä vähän tämmöistä muhkuraa oli, mutta kyllä ne tuli ihan hyvin nukuttua. Keli vähän pikkusen se kirkastui nyt. Aavistuksen kirkastui. Tuossa meni mustaa pilveä ja meni tuolla Pälkkimäoja toisella puolella, mutta ei se satanut yhtään. Jos se tästä kirkastuisi tuo keli, päästään tuonne tunturilaitaan. Kompassisuunta on nyt otettu tänne salaiseen paikkaan. Semmoinen hieno kuru tuossa. Käydään katselemassa se. Monta kertaa tuosta meni aika likeltä, mutta ei ole koskaan ollut aikaa käydä tuolla. Nyt sitten mennään tonne Joukhaispää siellä. Se on niin hieno tunturi toi.
Sitten me jatketaan tänne kiipeämistä. No kyllä se mukavemmin tänään menee tää kiipeily, kun ei ole niin lämmin. 5-16 varmaan, en ole kattonut nyt justiin tätä lämpötilaa, mutta siellä se on 5-16 varmaan. Nyt se alkaa pikkusen selkeämmäksi menee tää keli. Tuosta me mennään sitten tonne. Eli käydään tämä kuru, mutta sitten mennään toi. Tossa on toi näkyy, täällä näkyy tuo takana toi kuru, sillä virittää puro. Mennään tuota ylältä. Korkeuskäyrän mukaan. Pälkkimaajan ääni kuuluu tänne asti. Nyt mennään tuonne vesiputouksille.
Nyt lähdetään seuraavalle vesiputoukselle, Sarvioen latvoille. Tätä kiivetään tai seurataan tätä puroa 300 metriä, siitä sitten vasemmalle lähdetään Sarvioen. Taitaa olla pisin latva, missä me käydään. Sarvioen latvat alkaa tuolta lähteä. Sinne vaan eteenpäin. Tuonne alemmaksi vielä. Alemmaksi pikkusen. Eikä? Tää. Jatkamme matkaa tästä taukopaikalta ja näkyy tuo pilvi menevän tuosta vasemmalta ohi, todella tumma. Siellä sataa ja kovasti. Mennään tuosta Vaulupään huipulle ja siitä mennään Sudenpesälle. Tuttuja maisemia nämä. Joskus pitää vähän kompassilla katsella suuntaa, että ei mene turha mutkaa tee. Se on lunta tolla. Tää on aika kiipeäminen, jos tosta lähtisi ylös menemään. Se on jyrkkä. Joo, tää on hieno. Tää on hieno.
Marjulle. Tosta. Siinä on hakattu kirveellä joskus. Kirveen jälki. Tiedätkö? Siinä on hakattu kirveellä joskus. Kirveellä joskus hakattu. Näinkin kirveen jälki ihan tässä. Minkähän takia tässä on joku merkki. On hakattu. No niin, virallinen mittaus. Ei yllä. Ei yllä. Siinä Polttoput niska. yksi käsi jää vielä vajaaksi. Tässä tullaan kohta sudenpesälle. Se on ihan tossa hetken matkaa. Parisataa metriä ehkä. Sudenpesä tuolla. Hiljaisen näköistä täälläkin on. Mennäänpäs tästä yli. Kokeilin tuosta ylittää tuosta. Meni liukkaita kiviä tuossa. Joku saippuapalolla olisi kävellyt. Siitä vaan yli. Liukkaita nuo kivet. Tässä oli kyllä hyttystä, niin aivan törkeästi. Ja paarmaa. 10,10 kilometrit, 3,7 liike keskimääriä. 2 tuntia 43 minuuttia liikkuessa aikoja. 16.07 kello. Siinä on sudenpesä telttaleri pystyssä. Tarppi ei ole viimeisen päälle tuossa. Siinä on puu väärässä paikkaa. Tarvitsisi tuo koivu olla tuolla 1,5 metriä ainakin tuossa suunnassa, niin saisi vähän korkeammalle. Kyllä se siinä meni. Suojaa auringolta ja näin poispäin. Se on nyt maanantai-aamu. Viimeinen vaelluspäivä. Kello on joku 7:30. Ruvetaan kasaamaan leiriä tässä ja siirrytään sitten tonne Aittajärvelle tästä 12 kilometriä reilu. Nämä romppeet pitäisi saada taas tungettua rinkkaan, mutta kyllähän ne sinne menee.
tässä patjojen käärinnän aika. Tämä iso Expedi patja on helppo käärästä tuohon nopea pussiin. Mutta pienemmän patjan kanssa on vähän ongelmia. Siinä se on tosi tarkkaa. Tää on niin pieni pussi tässä, että sen saa tonne tungettua. Tässä onkin hyvä, kun tässä on tämä iso venttiili, niin tästä tulee kaikki ilmat kerralla ulos. Muuta kuin tosta kääriä. Ja ilmat pois. Ja venttiili kiinni ja pussiin. Tämän patjan kanssa saakin sitten vähän värkätä pitempään. Ensin tuosta enimmät ilmat pois tästä tässä vaiheessa. Ja siinä pitää saada kaikki ilmat pois. Se ei sovi muuten tonne pussiin koko patja. Tästä 2 kertaa taitto tähän ja sitten pitää ruveta käärimään täältä tiiviiseen pakettiin. Se on hyvä tässä täältä pohjalla kääriä, että tämä saa vähän paremmin homma hoitumaan. Loput ilmat sitten pitää tuosta yrittää saada pois. Nyt se on suurin piirtein ilmat tästä pois. Tämä pumppupussi pitää sinne laittaa vielä tonne väliin. Tohon noin ja siitä kääritään ja venttiili kiinni ja paketti. Savottarinkan yläosaan tulee makuupussi, makuualusta. Ja tämä iso kamera tulee tuohon. Sitten tähän mahtuu vielä kaikkia muuta rompetteja. Aika paljon mahtuu tähän vielä, tähän päälle. Joo, nyt on. Aamulla oli 12 astetta 7 aikaa lämmintä. Nyt se on noussut huomattavasti. Ykkösvaltaja ottaa tietenkin tämä aamu aina joogalla. Se ei lähde muuten käyntiin. Minäpä keittelin tuossa vähän munia. Niin muuten on pakattu kaikki kamat, paitsi tuo teltta on tässä kuivumassa. Tarppi kuivuu tuossa itsekseen, se on vähän aamukosteutta tullut. Ei täällä ole varmaan satanut yhtään, mutta se on vähän aamukasta. Ei tarvitse kotona purkaa kamoja enää kuivatella. Kuivattaa ne mukaan.
Kyllä tää aika kuuma tää keli taas on. Kyllä se hikeä pukkaa tossa kun nostaa kaarne päälle. Ei tässä ole hyvä paikka. Muuten hyvä paikka, mutta tuo kelo on kallellaan tänne. Joskus kaatuu joku päivä. Sitä ei kukaan tiedä, koska se kaatuu. Voi se myrsky kaataa tonkin. Sudenpesä. Tää on hieno kämppä. Se on tommonen justeeri tuossa seinällä. Ruostunut pitkä saha. Se on palannut kerran. Rakensi uudelleen 85. Kato, siinä on tommonen avain. Systeemi. Ei ole aikaisemmin tämmöstä. Vähän on Siitä sitten lähdetään painamaan tonne. Otetaan semmonen alkulämpö. Pitkä nousu. Tarkastelin tuota lämpötilaa tuolta ruuvianturista, niin ei täällä ole kuin 18. Tuntuu niin lämpöiseltä, mutta se tietysti kun tätä alkaa nousemaan tätä kaarnepäärinnettä, niin se vaan lämpöt nousee. Tässä on tämmönen hieno mänty. Tässä vähän varjossa vilvottelen. Käy kone kuumana. Komeat näkymät täältä. Tuolta me tultiin eilen. Tuosta satulista tultiin tästä. Tuolta me ollaan käyty tuolle ja tuolle ja tuolle ja tuolle. Minä olen käynyt tuolle ja tuolle ja tuolle ja tuolle ja tuolle ja tuolle. Joka paikassa. Mä käyn joka paikassa. Paitsi ei ihan joka paikassa. On muutamia. No tässä on pääosin käynyt nämä tästä tunturialueet ja kaikki vaarat. Kaikki on kuvattu YouTubeen. Kaikki mitä on käynyt. Siinä on kaarnepään huippu. 533 metriä korkeutta. 1,67 kilometriä tänne Sudenpesältä. Täältä on komeat näkymät joka paikka. Se on Kuotmottipää huippu. 474 metriä korkeus. Tultu 4,47. 3,3 keskinopeus. Ja kumarrus. Sitä kumarttaa aina. Namaste. Kiitos ja kumarros. Joo. Kymmenen 10,17 ollaan tultu. Kello on 13.29. Helanderin kota on siinä ja tästä ei ole enää pitkä
Aittajärven Kahlaamolle. Ja ykkösvaeltajakin saapuu. Mä otin tässä vähän spurttia, otin tässä vähän ja... Ykkösvaeltaja tulee vähän täällä viimeisen. Mutta kyllä se sitkeä sitten tulee. Niin, kyllä mä sitkeästi tuun perässä. Ja se on hieno kota. Yläosa siinä. Jäljellä enää. Ui. Komevan näkyy. On tästä. Sen takia me tultiin tästä kautta nyt tällä kertaa. Kun Ei viitti mennä alas. toinen polku menee tuosta oikealta. Ei viitti mennä alas. Tää on hieno näkymä tästä. No, aika paljon. Aittajärven Kahlaamon ylitys. Sitten tuosta hipsitään autolla, ei ole pitkä matka enää. Ykkösvaeltaja menee aina eellä nyt sitten testaa, että paljonko siellä on vettä. Se on vaellus tehty 11,66 kilometrit. 3,6 liikekeskimäärin. 14.05 on kello. Virallisen mittauksen kautta. Ei tultu. Tullaan aina tästä missä ei ole tätä laskuria. Kävijälaskuri on tuolla. Ei kyllä hirveästi enää autoja täälläkään. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 autoa on enää täällä. Aika vähän. Jos se siitä hävinnyt se. Joo. Aika vähän.